kumminkaan jäästä toisesta. Mitä sä nyt touhuat siinä? Pasi! Olisiko sulla tänne videolle mitään sanottavaa, että mitä sä touhuat siinä? Tätä se Petri ottaa juomavyön ja... Mä ajattelin lähteä kohti Hankoa. Hankoa kohti? Niin. Mutta mä käyn tässä nyt ensin tuolla sellaisessa paikassa, missä Kuninkaallisikin saa olla yksi. Onko siinä sitten väliä, mennäänkö me vasemmalle vai oikealle Hankoon mennä? Lopputulos on ihan sama, johonkin päästään perille joka tapauksessa. Aha, naapurin pojat. Nyt teitä poikarukkia hei vaatetetaan, että kun te tuutte mun mukaani, niin Etelästä ilman ei hanskoja. voi sanoa poikarukaksi, kun se on minua vanhempi, niin se saa paremmat hanskat. Ei ole kumman. Päivää se juoksumäärä. 13 päivää, mutta kilometrit oli jotakin 740 vai mitä? 770 vai 770? En mä muista, 740. Ihan oikeesti en muista. Joo. Eli tässä on Pysykää kirsistä kirsisan. 14 päivän alulla ja Niin. on juossut kohta 4 kilometriä ja juoksupätkät on ollut semmoista 5.55-60 vauhtia ja kävelyllä sitten tasoitettu sinne 6.30-6.40. Sitten ruokailun jälkeen. Kevät polku, joka on ilmeisesti niin, se käy nyt, se oli taas etsillä, se oli ostanut ihan pari-kolme viikkoa se suuren pyörän, ja sitten meni siinä naapurissa. Se oli löytänyt tuolla kentelee, täällä joikasta ja aina on. Siellä on se kahden selän oli tuolla meidän ilmasta. Siellä oli joku pohjoismaiset kilpailut. No, keut ne meni lujaa. Joo, Saariselällä on erinomaisesti pyörän. Vaiheessa viime syksynä. Mutta emme pyörällä siellä ajaa. Siellä on jokunen, ei ole kovin Toppaa siihen ennen sitä ympyrää johonkin, niin mä syön jotain. Mä katon vaihdaanko kenkiä ja vähän sukkia ja semmoista. Ja mä herrat ei oo kertonut, missä Heroin auto on. 3-2. Siis niin kuin tästä vielä 3 eteen. Eikö yhteis? Ettekö te nyt juokse enempää kuin 30? Perkeleen niin. Ei vaan hyviä miehiä. Ne on ikuisesti kiitollinen, että tulitte. Me syödäänkin vasta 3/3 sitten. 25 kilometriä ja tullaan huoltoalueelle. Tässä on aika hyvä kyltti tähän videoon. 25 kilometriä takana niin 14 päivää, mitä se tuntuu näin. Toivottavasti hyvältä, mutta seuraavakin 14. Suuntakylttiä ja arvokasta työtä tekevä huoltaja. Ja Kyllä, ei tulisi mitään. Ilman häviä. autokin on pelannut. Onko tarvinnut renkaita vaihtaa? Onko tarvinnut käydä tankilla? Hyvä. Katsotte, jos tuutte katuman päälle ja lähdette vielä sitten. Se oli se 17, eli 17.7.34 oli teille tarjolla. Mutta nyt ei Hankoon asti ihan sautella. Joo. Annappa nyt tuota. Anna